You are about to experience the cage. No niin, siitä tuleekin sitten illan kolmas ottelu. Mika Hämäläinen vastaa Ilja Topuria. Tässä on sitten taas sama, että pikkasen on pituuseroa herroilla ja se on mielenkiintoista nähdä, että lähteekö kova paine Ilja Topuria haastamaan Mikaa pystyssä vai ottaako suosiolla painimatsi. Tämän illan kolmas ottelu käydään catchweight-painoluokassa 62,7 kiloa. Ja ottelun kehätuomarina toimii Lassi Minkkinen. Ottelusta ensimmäinen tulee Georgiasta. Ladies and gentlemen, to the blue corner, Ilja Topuria. Punaiseen kulmaukseen suomalaisottelija, joka edustaa GP10 sekä Primus Fight-tiimiä. Hyvät naiset ja herrat, Mika Hämäläinen! Sinisessä kulmauksessa ottelija Georgiasta. Hän painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 62,7 kiloa. Hän on ammattilaisurallaan voittanut kaikki 4 käymänsä ottelua. Ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner, Ilja Topuria! Punaisessa kulmauksessa ottelija Helsingistä, joka painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 61,6 kiloa. Hänen ammattilaisotteluhistoriansa kuuluu 8 voitettua ja vain 1 hävitty ottelu. Hyvät naiset ja herrat, Mika Hämäläinen! Ja häkin ovi kiinni ja illan kolmas ottelu on valmiina alkamaan. Mika Hämäläinen vastaa Ilja Topuria. No niin, kuinka monta sekuntia menee, kun Hämäläinen lähtee yrittää alasvientiä. Oho! Kovalla takakädellä liikkeelle. Topurilla oli ihan hyvän näköinen asento kyllä, että hän on erittäin hyvin tuossa jalkojen päällä ja sinne ei ole mikään helppo lähteä itse hakemaan alasvientiä. Ehkä haluaisi saada Mikan itse alleensa tuonne noin, ettei... Kovin keskittyneeltä Hämäläinen vaikuttaa. On joo. Siinä nappasi pikkasen leukaa etukättä, mutta Topuri on kyllä hyvän näköisessä asennossa. Hän on niinku valmiina koko aika jalkojen päällä liikkumaan sekä puolustaa näitä alasvientejä ja sit pystyy toki lyömäänkin hyvin. Että... Molemmat ovat tosi sähäkässä kunnossa. Vähän mittailevat toisiaan. Kovia iskuja lyödään heti alusta lähtien. Kyllä joo. Kyllä puolia toisin. Siinä on ruutia pojilla. Oi. Tosiaan kyllä, kun niin kuin sanoit, niin Topuri on, toi asento on todella jämäkkä. On hyvän näköinen ja sitten on tommonen vahva keskivartalo vielä, mikä niinku... Iskuissa on potku. Joo, ja mahdollistaa sen tavallaan sen hyvän asennon pitämistä. Oi. Niskan puolella. Oho. Nyt on sähäkkää siinä tuli, jotenkin näytti, että olisi tullut vähän tuo Topuri ja oikea käsi, mikä veti nyt tonne Mikan niskan puolelle. Oi. Ei ole mikään heittopussi tää Topuri. Ei todellakaan. Kyllä vahvan näköistä asennosta tulee kyllä iskut. Se täytyy sanoa, että hänellä pysyy tuo paketti koko ajan tosi hyvässä niinku. Mika kostaa, kun äsken tuli tuossa pari kertaa Topuria paukautti tuonne palkeisiin ja nyt Mika lähti heti. Tää itse asiassa aika usein näkee just sitä, että kaveri kun saa johonkin hyvän osuman, niin lähdetään itse vähän niinku kuittaa sitä, että... No niin, ja sieltä lähti Mika hakemaan mattoa. Topuria pikkasen otti häkistä kiinni ja sai sillä kautta sitten estettyä ton lopullisesti tuon alasviennin ja Mika jäi nyt itse tonne alle. Topuria jatkaa aika hyvin kyllä. Tosi aktiivisesti vähän Mika jotenkin jäi nyt jähmetty tuohon odottamaan, että mitähän se niinku oikein meinaa. Ai, kyllä Topuria Oi, herra jestas. Siinä osui polvella ja kyllä Mikalla pää kestää. Siinä tuli pari aika kovaa. Näytti hetken aikaa, että hän siellä vähän niinku jo hakee tasapainoa, mutta on taistelija kyllä Mikakin, ettei siinä mitään. On todellakin. Siellä pikkasen heilahti yläneliössä, mutta
Ja sinne jalkaa kiinni. Nyt olisi Mikan kannalta tärkeää, että hän saisi kannettua Topurian allensa, mutta ei. On vahvan näköistä kyllä ottelemista Topurialta, että nyt alkaa enemmän paljastua, miksi hänellä on tappioton rekordi, että kyllä hän on niinku hyvää tekemistä kyllä Topurilta. En tiedä, oliko se vaan minä, mutta alkaako Mika vähän hyytymään? Mä luulen, että se hyytyminen tulee nyt enemmän sitä kautta, että hän on kerännyt kyllä jonkun verran kovia koppeja. Niin, tätä tarkoitinkin nimenomaan. Mut pää kestää, Mikan pää kestää. Näköjään. Oi. No niin, ja siitä lähtee ruuvaa giljotiinia sitten. Meneekö läpi? Onko hyvä? Tätä on paljon puhuttu, että kuinka helppo sitä Mika on kuristaa, kun on niin sen verran rakenteeltaan sellainen kaveri. Mutta sieltä se vaan se löysi. Oli kyllä Topurialta, oli kyllä vakuuttava esitys. Hän oli todella hyvä. Oli kyllä. Hän oli todella hyvä. Ei kunnia sille, kelle kunnia kuuluu. Ehdottomasti. Ei päästänyt Mika helpolla, mutta oli kyllä. Mutta Topurillakin on kova tälle iltaan. Ja Topurilla on kovat kannatusjoukot tuli sinne hehkuttamaan. Ja oli kyllä ansaittu voitto. Oli. Hieno matsi. Kyllä oli kaikin puolin. Hurjasti käynnistyi tämä ilta. Tässä on muuten melkoisia omatkin perhepaineet on katossa. Kyllä. Toki säälittää, harmittaa Mikan puolesta, että paluumatsi meni miten meni, mutta ehdottomasti. Mahtava vastus. Oli. Nyt oli kyllä hieno ottelu. Mitä uskot, kuinka Mika tästä nyt sitten uudelleen pajalle ja alkaa rakentaa hommaa? No ei siinä varmaan muu auta. Se kuuluu tähän hommaan, että ei harva siellä tappiotta selviää. Katsotaan vähän, saadaanko muutama kommentti vielä illan kolmannen ottelun voittaneelta Ilja Topurialta. Hyvä yleisö, tämän illan kolmosottelu kestää 3 minuuttia ja 35 sekuntia. Ladies and gentlemen, winner by guillotine choke, Ilja Topuria! Hieno voitto, siellä herrat kättelevät toisiaan ja Mikakin on edelleen kehässä mukana onnittelemassa ansaitusta voitosta. Upea ottelu, täynnä actionia. Ehdottoman hieno eikä matsi varmasti jättänyt ketään kylmäksi. Ilya, congratulations, that was great striking and great victory. What do you think about tonight's fight? ¿Qué piensas de esta pelea? Estoy muy contento de ver que el trabajo duro al final tiene su recompensa. He trabajado muy duro para esta pelea, no solo para esta pelea, sino para poder alcanzar mis objetivos lo antes posible. Mi cabeza no para aquí, yo sigo para adelante y estoy seguro que algún día muy cercano alcanzaré mis objetivos. Soy el futuro. I'm very content about all the hard work I put in, and I didn't just put in the hard work for this fight, it's for my whole career, and I'm sure I'm going to reach my goals. This is not the final goal. Great fight, congratulations. Okay. Quiero agradecerle a todas las personas que han perdido el tiempo para venir a verme. Os quiero muchísimo, quiero agradecerle a mi familia Climate Club, a todos mis patrocinadores, a mi rival, que sin él este día no tendría ningún sentido, y gracias a todos. I also want to thank all the people who supported me, the people that come here to see me fight, my sponsors, my gym, and also my opponent. Ilja Topuria! Herrasmies Ilja Topuria. Joo. Ja hienolla fiiliksillä mies poistuu sitten Helsingistä yksi voitto. Kyllä joo. Rekordissaan lisää. Tappiottomana edelleen ja mun mielestä oli kyllä pikkasen yllätys niihin matseihin, mitä häneltä on aikaisemmin nähnyt. Niin tää livenä nähty, kuinka hyvä hän oli, niin tää oli kyllä pikkasen yllätys. Hän oli tosi hyvä. Ehdottomasti. Ei Mikalle oikein jäänyt siinä avaimia voittoon tässä matsissa kyllä.